Bam! Moi. En kattonut. Wow, 1.12 päivitys täällä. Mitä mä sanoin tämä? Väri. Eikö päänsärkypäivitys? Se oli, kun tässä on niin paljon väreitä, on päänsärkypäivitys. Värit joo. Ovat pallanneet Minecraftin ihan hulluna. Mutta nyt katsomaan tän, mä en tiedä, onko kaikki tässä listassa, niin mikä mä oon pistänyt tähän mukaan, niin onko tässä kaikki päivityksessä tullut mukana? Vai onko pistänyt tähän jotain liikaa, koska mä oon siitä jostain vanhastakin jutusta, niin. Oi toi on uus, oho! Sä voisit näyttää mun samoin, mitä sä näytit viimeksi, mä oon vaan silleen ooo! Kuinka paljon tosta on uusia palikoita muuten? Aika paljon, vissiin villavärit ovat kyllä olleet ennen, mutta nämä värikkää, eikä vai moniväriset ovat ainakin uusia. Niin nämä, mistä nämä numerot on tehdyt? Juu, ne on uusia. Ja myös tämä on uutta ja tämä on uutta. Tämä koko väri. Onks tää niinku mukaan eri asia kuin villa? Juu. Aha, okei. Okay. Oh god. Niinpä. Onks nyt jossain villin? Ei oo. Mä ajattelin, että uusi biome, mikä on semmonen. Mä en pistänyt tähän läheskään kaikkea, koska melkein kaikessa, missä on ollut värit, ne värit säädettiin, että ne sopii niiden uusien kanssa yhteen. Villat on okay. Nykyään kirkkaamman värisiä. Bannerit on nykyään kirkkaamman värisiä ynnä muuta. Nyt mennään tämmöiseen osastoon, missä on upouudet palikat. Mä pistin tähän vain sellaisia palikoita, mitkä ovat aivan upouusia. Turbo-väripalikat, ne ovat tässä ekana. Ne ovat trippipalikat! Terrakotta. Joo, tai siis terrakotta-palikat ovat uudelleen nimetty Hardened Clay. Aha. Että nykyään Hardened Clay tunnetaan nimellä terrakotta, ja nämä ovat lasitettuja terrakottia, nämä värikkäät. Aha. Tässä on kaikki erilaiset. Tää nuoli on aika hyvä, tää voi tietysti niinku, tää voi käyttää. Eiks mikä mut tulee vaan mieleen terrakottaista? No. Banana, terrakotta pai! Katsoppa niitä kaikkia, mikä sun mielestä paras? Mä arvaan, että sä tykkät tosta viimeisen olevasta. No mun mielestä nyt tässä näin paras on tää nuoli, koska sillä mä keksin jotain käyttöä. Niin. Että laittaa nuolen. No tää on ihan kiva, se on tää oksennuksen väri, mitä vois käyttää jossain rakennelmassa. Tää liilakin on ihan kivaa. Ja tääkin on kiva. Tää on kyllä kivoin. Sä arvasit oikein, tää on kivoin. Tuo näyttää miakalta, se takat tulee pikakseen. Niin näyttää. Ja sit tässä on creeper face. Sinä löydät merenpohjasta savea tai kleitä. Sinä pistät sen uuniin. Siitä tulee nyt sitten terrakottaa. Ennen se oli vaan kova savi. Sä kraftaat siitä jonkun väristä. Mä en saa tätä auki. Onko se spawn point protection? No joo, no, mut silti. Näytä sinä heille. Joo, siinä on keskellä purppura väriaine ja ympärillä on terrakottapalikoita. Sitä tulee 8 väri sen väristä, mikä se aine on, niin terrakottaa. Sä pistät ne terrakottapalikat uuniin ja sit niistä tulee näitä. Niin, elikkä jos värillisen terrakottapalikan laittaa uuniin, niin siihen tulee hassut muodot. Kun minä en saa näitä auki. No kun on liian lähellä näkee tätä spavnia tää. No toivottavasti toi. Toivottavasti ne on kauemmat toimii. Mutta siis, noilla uusilla palikoilla on kaikilla omalaiset karttaväritykset. Joo. Että ne näkyy erilaisin, tää on hymynaama just tehty. Että siinä näkyy, että siinä on... Mä oon käyttänyt niitä periaatteessa samoin. Siinä on niinku normaali hardened clay terrakotta ja sit lasitettu terrakotta. Ne on eri väriset tuolla. Sitä piilotin tuon hornankoja. Tai piilotin hornankoja niin. Tänne. Mennään seuraavaan, mikä on vaan betoni. Betoni. Saatko sä tämän sesti jo auki? Jee! Siinä on 16 palikkaa spawn protectionia, niin sen sä saat jo auki. Siinä on miten tehdään betonia. Tai siis betonijauhetta siis tehdään tällä. Hiekkaa, mä muistaisin, että toi ei oo mitään väliä, missä asennossa noin. Otas ne materiaalit tuolta, koita pistää tuohon craftin tableen. Ei oo pakko pistää, se pitää vaan keskeltä toimia. Niin. Okei. Okay. No joo, mut sitten... Ei sitten, ole väliä. Sitten niistä tulee tällä... Puolet hiekkaa ja puolet gravelia. Ja sitten väriaine. Niin tulee sen väristä tätä soraa. Sitten siinä on hieno juttu. Miten, kun betonihan on kivikovaa. Kyllä. Niin, mitä tämmöisellä ihme hiekalla tekee, kun se tässä... Tässä on vielä se juttu, että tähän toimii painovoima. Tää on niinku hiekkaa. Se vaan niinku plähtää maahan plätsi. Mut se on betonia. No se on betonilössöä. Se on sitten ihan jauhet vaan. Niin mites sitä tulee kovaa? No tietenkin arvaa varmaan. Uunittaa. Häh? Uunittaa. Ei. Miten mitä beton... Joo! Siitä se tuli! Katso tuonne chestiin. Ja kaada se tähän. Se vesi tähän. Niin näistä tulee kovaa betonia.
Noin, nyt siellä on kovaa betonia. Ja nyt se voi kaivaa sieltä ja ottaa ne palikat vaan itsellensä. Tiputan täältä hiekkaa tänne veteen. Katso sitä, se menee pohjaan. Plumps. Mitäs luulet, kun toi osuu tähän veteen ja sit tulee kivikovaa painavaa betonia, niin meneeköhän se sinne pohjaan silleen plumps? No, mä sanoisin, että menee, mutta tämän pohjustuksen perusteella se jää pinnalle. Niin se menee, tööt! Tälleen toimii fysiikat. Tervetuloa Minecraftiin. Kivikova betonipalikka jää veden pinnalle. Aa, nyt mennään kommandit ja pelimekaniikat osastoon. Tää on isoin osasto. Mistä sä aloitat? Aidat ei ole enää tyhmiä. Joo, mutta ei mennä sinne puolelle. Mennään vielä tälle puolelle ekaksi. Noniin, terve. Enää ei ole olemassa achievementteja, vaan nykyään on advancementteja. Paina eskiä ja mene katsomaan saavutukset. Täällä ei näytä olevan mitään mökönaamaa. Sanoiko se sulle diin vai? Joo. Mulla oli seuraava tehtävä, mutta hankki laava-ämpäri. Nyt mä sain ne. Edistys tehty, hot stuff. Ja sitten mä menen katsomaan tänne saavutuksiin. Niin mä oon antanut seuraavan, että mun pitää tehdä obsidiaania ja mennä Nether-portaaliin. Ja sit siinä on vielä se juttu, että ne on täysin kustomoitavia. Eli kaikki adventure-mapit tulevat olemaan 100% kuulimpia, kun niissä on omat tehtävät. Ja tarina juttu siellä oikeassa. Nice. Se on mielestäni mahtavaa. Älä kysy, miksi mä tein tähän Steven ja Creeperin, mut... mut siis ne esittää seikkailu... Nää piti olla nää tavarat sitä varten, että sä tekisit sun ekat tehtävät, mutta jos sulle ei edes toimi ne, niin... En mä tiedä. Siis siinä vaan lukee, että ei ole mitään siellä. Ja mökätysnaama. Okay. Tää on varmaan sitä tarkoittaa littamailua. Niin. Niin ja sitten huomasit kyllä tämän ohjeita yläkulmassa, kun sä tulit tänne ekan kerran. Juu. Niin se sanoo sulle, että miten sä liikut, miten sä hypit. Se on vaan se, että kun sä oot mukamas ekaa kertaa tai Minecraftiin. Ja sit tulee kaikki... Ja sit se koko ajan sanoo niitä, että opit uusia kraftausohjeita. Juu. Ja sit niin, toi, tää on nyt semmonen, että mä huomasin heti, että kreatiivassa voi tallentaa noita palkkeja. Et sulla on vaikka yksi niinku vaikka materiaaleja, toinen vaikka jotain muuta. Se on tosi kätevää, että sit ne on, menee tonne quick-nappaimiin, tai sit niissä on valittu täältä kreatiivasta. Tän tulee uusi niinku tallennetut työkalurivit. Nooo! Tokle, John, Paul, poissade. Hussade! Mene pois. Noin. Sitten toi kommandeja, jotka olis varmaan tosi cool, jos niitä tajuais. Eli no... ne liittyy myös niihin, että noi mitkä advancementit, niin niitä pystyy kommandeilla tunnistamaan ja kaikkea. Et pystyy tekemään just se, että joku bossi vaikka spawnaa, kun sä oot tehnyt jonkun tehtävän. Tää on kamala, nyt tulee hieno. Text to speech, tää on lisätty text to speech. Ei! Paina Ctrl ja B. Mä kirjoitin Ctrl väärin, ihan sama. Niin kirjoitit. Kurtoha, Kurto kaki. Se osaa niin... Kertoja, kerto kaikki. Niin se yrittää puhua suomea, mutta se on englanniksi. Kato, mä sanon sun näin. Moi, mä olen Pupu Puuro. Piu piu piuro sanu, moi mä olen piu piu piuro. Puuro sano, moi mä olen Pupu Puuro. Sun vuoro sano jotain. Alugio sanu, mä olen Alugio. Piu piu piuro sanu, voi kuinka haska tavata. Kertoha, pois. Kertoja, niin, ja sä huomasit varmaan, kun sä kraftasit jo, niin tämän seuraavan. Kertoja lamautettu. Sä ammuttu se läpi. Rykotus nuolella. Kuole. Siis joo, mut sä kraftasit tuolla, niin sä huomasit varmaan, että oli se kraftausohje. Joo. Eli kun tämän avaa, niin tuossa vieressä on toi kirja. Ja kun sitä klikkaa, niin aukee tämmönen ohje, missä on kaikki kraftaukset. No tää on kyllä catchy, ei tarvi mennä kattoo ne niinku netistä enää. Mun mielestä tää teidän seikkailua pois, mutta se on yksi hyvä juttu. No vie. Sä voit tehdä sun adventure mappiin se, että tyyppi ei tiedä mitään ohjeita. Ja sitten täällä chestissä olevalla jutulla, täällä on tää tietokirja. Sä voit käskeä sinne, mitä ohjeita sä voit opettaa sille pelaajalle, että sä saa katsota vain ne ohjeet. Joo, niin. Elikkä vaikka se tietäis mitä tehdä joku, niin se ei vaan pysty tekemään sitä. Niin, että jos siellä mapissa ei saa käyttää pickaxeen, niin sä voit opettaa siellä kraftaamaan vaan miekan. Niin. Eikö mikä toinen juttu, mikä hyvä? Mm. Tätä! Pelaaja ei enää oksana kraftauksen jälkeen, eli jos sä unohdat tavarat kraftausta... Mä aina oksenan ne siihen pöydälle. Niin mä tiedän sen.
5 uutta ääntä. Luupalikan päällä tulee xylofoni. Mikäs toi oli? Yks toi joku kello, en mä muista, mutta se on kultapalikan päällä. Sitten tulee huilu saman päällä. Tästä tulee semmonen kilikello, tuulikilikello, kun se on pakattu jään päällä. Ja villan päältä taisi tulla joku kitara. Joku kitara tai varmaan sitten. Tää on kaikista uudelleen. Kaikista muista mä arvelin, että niistä tulisi semmonen niinku... Tää kuulostaa luulta. Tää vois olla niinku kulta tai joku metallijuttu. Tää kuulostaa huilulta, niin en kyllä. Nyt tulee sitten, tähän tuli näitten äänien lisäksi pari muuta lisääntä. Esimerkiksi ota onki. Onki, papa. Ongessa on nykyään se hihnan tai sen kelan ääni, et sit kun sen prrrr, kun sä heität sen ja kelaat sen. Joo. Soutuäänet. Ja minä on vaan sille, eikö ennen oo mukaan ollu? Ei oo. Sä saat mennä tonne hukkumaan, koska hukkumisessa on uusi ääni, ja palaamisessa on uusi ääni. Ja sä saat mennä aluksi palaamaan, sit hyppäät... Okei, mä palaan ensin, ja sit mä hyppään niin pelastun tonne. Sytytä itse siitä, ja... Joo. Onks tää uus? Oon, tai nyt sä menet sinne ja hukut. Joo. Tää on tommoset vedenkupia. Mä luulin, että kun se on ne tyypiä, niin se on blum. Niin, ja sitten näitä ei pysty käyttämään täällä, mutta äären silmillä on paljon uusia ääniä. Yksi ääni, mitä sä voit koittaa, on se, että sä otat niitä ja pistät niitä näihin portaaliin. Niistä ei ole ennen tullut mitään ääntä. Nykyään niistä tulee semmoinen ihmeääni. Uusia reseptejä avattu. Tarkista työstämiskirja. Ui. Kuulostipa ontolta. Mut se ei osaa aktivoituu, se on tyhmä. Sitten tuli joku evil ääni, kun se aktivoituu se portaali. Mut kun ei täältä toimi se... täällä ei pysty heittämäänkään näitä vai? Ei pystykään, kun täällä ei oo strongholdia, niin ei niillä oo mitään paikkaa, minne menis. No niin, nyt sä tiedät, aidat ei oo enää tyhmiä. Aidat osaa siis nykyään mennä portaisiin kiinni ja sit taas takasivulle. Tänne kato, ne ei oo ennen osannut, ne ei oo tajunnut sitä. Mut tässä päivityksessä tuli se, että portaat enää... Niinku oikeesti kokonaiset sivut, niin lasketaan palikoiksi, ne osaamme kiinni. Nice. Ja sama tortseilla, tortsitkin osaa nykyään mennä kiinni. Ei oo ennen osannu oikeesti. Mitä sä yrität pomppia sen? Sillä niinku facepalm. Mä yritin, että pääsiks tosta aidasta yli. Hei. Miks sä pääsis taidasta yli? En mä tiedä, koska tossa lukee taidat ei enää pyhmiä. Maalaukset oli täysin randomi kakkaa. Niin nykyään ne yrittää määräytyä sen mukaan. Ne yrittää niinku, ne yrittää olla mahdollisimman isoja. Eiks ne ennenkin yrittäneet? Ei, ne oli ihan random arvottui. Aha. Toi on niinku se, muistais, no lähtikö se ylöspäin? Joo. Noni. Eiku se oli ympäriinsä. Joo. Jos mä pistän tähän keskelle, niin tulee mahdollisimman iso tähän keskelle. Sit jos mä haluan, että mä haluan tähän pistää tähän yhden kokoisen. Mä pistän sen varmaan tohon, oho. No joo, vetän toi. Ja toi, nyt sit pystyt varmaan yhden kokonaan. Joo. Et sä pystyt tolleen määräämään. Joo. Hiukan edes yrittää, että tulisi oikeanlainen. Sit mä haluan tähänkin pienemmän ympyrän, senkin kohdan mä pistän. Olis ne vaan noi kohdat, mitkä pitää blokata, että se toimii. Joo. Toi on ihan hyvä, että saa nykyään ohjattu. Ennen se oli sitä, että sä meet silleen. Ei tullu hyvä, ei tullu hyvä, ei tullu hyvä, ei tullu hyvä. Ei. Niin. Sitten mennään seuraavassa. Tää on paras juttu koko Upratessa. Sinä rakastat tätä ja sinä et ymmärrä tämän jälkeen. Miten tätä ei ennen ole ollut tässä päivityksessä? Hiippaillaan sinne. Din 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 din. Väritetyt sängyt! Mä aloitin sitä käsin meidän serverillekin sille, että meillä oli matolta, että me tiedetään kenen sänky on kenen sänky. Niin! Mut nykyään on kaiken värisiä sänkyjä! Jee! Ja samalla kun sänkyjen tekstuurit päivitettiin, niistä tehtiin 3D. Eli kun katsoo tätä, niin on jalat on niinku oikeesti 3D. Ei kun mä osaan tippua, kun mä kyykkys. Nice. Sänky. Mutta siis nykyään on se, että se villa, mistä sä teet sen, niin määrää, minkä värinen sänky tulee. Ja huomaat varmaan yhden jutun, kun pompiskelet siinä. No. Sänkyt no, on aika pomppuisia. Sänkyt on pomppuisiakin nykyään. Jee. Siellä voit koittaa kiivetä tänne ja hypätä tuohon sängylle. Sitten tulee varmaan damagea, mutta ne kimmottavat. Let's see. Hyppää alluun. Boing. Ai. Jalat murtojuuta. It was worth it.
aina saa, siis aina kaikki sanoo, että just että sängyillä ei saa pomppia, ja sit Minecraftiin tehdään tällä pomppia. Hetkinen, mä kuulin jonkun tuolta äänen. Sepö! Ja ei niin sepö. Hei. Mennään katsomaan ekaksi sitä sepöä. Joo, katsotaan sepö! Tässä on sulle sepöjä! Mitä ne ovat? Papukaijoja! What? What the fuck? Onko nyt jossain niinku sademetsässä? Siis joo, näitä on junglebiomella. Junglebiomella oli papukaijoja. Eikä siinä kaikki. Onko nyt jotain järkeä? Näitä voi koulu, niinku lemmikiksi tehdä. Ei niissä mitään muuta järkeä oo. Mut siis näillä on aika paljon oikeesti toimintoja. Ne osaa lentää siis tietenkin. Sen takia mä pistin niinkin niin matalaa häkiä, että ne kituu mahdollisimman paljon. Mut siis tän... Joo. Joo. Nyt sä saat leikkiä. Tässä on tämä tahtoonko polli keksin? Otat keksiä sieltä. Tahtoonko se keksin? Miks sun keksi on joku vihreä? Eikö se on tämä se polli? Tämä on papukajan spaveri. Anna pollille keksi. Polli, haluu keksi. Polli ei tykkää... Polli kuolee keksistä! Oikeesti? Joo. Mä luulen, että painoin väärin tai jotain. Ei, kun polli kuolee keksistä. Sitä varten, koska ne aluksi kesyntyivät kekseistä, mutta ne saivat tietää oikealta näiden lintujen omistajilta, että papukaivalle ei oikeasti saa antaa suklaanappi keksejä, kun ne kuolee siitä. Niin ne vaihtoi se tähän peliin, ettei kukaan, että kuka lapsi tätä pelaa, niin rupeaa tunkemaan keksejä omalle lemmikpapukaijalleensa ja tappaa niitä. What? Mut miten ne sit saa niinku sille sieltä metästä otettu itsellensä? No niillä on tämä, ne tahtoo oikeasti tätä, mitä tällaisesti se on. Polli tahtoo siemeniä. Kyllä, nyt sinä voit kesyttää. Polli on terveellinen. Nyt sinä voit kesyttää tämän pollin. Polli, ole minun polli. Lisää. Ole minun polli. Ole minun polli. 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 Vitu läski polli. Nyt mäkin haluin omaa lemmikkiä. Kuinka paljon se syö? Noni. Nytten. Mene kykyyn sitä päin. Mene sitä päin. Kato. Pistä kamera kolmanteen persona. Jee, mä arvasin. Niin. Mut sit kato tätä. Mä olenkin papukajamestari. Mitä? Nyt sä sanot pian, että toi pystyy alkaa lähteä lentää kun en. Joo, täs nyt vaan. Wii! No ei. Laskepa polli tähän. Tässä lukee, että polli tahtoo pilettää. Polli tahtoo pilettää. Tahtaako polli pilettää? Kyllä, polli tahtoo pilettää. Se on disco, missä on noin tosi kauhea rivi siellä. Niin, pitää niistä. Ei kun Ainin ei tajua, jos niitä ei pistää. Mun pitää ottaa se levy pois ja pistää takaisin. No niin, pollit. Kaikki pollit. Villitkin pollit. Okay. Joo, kaikki pollit. Ne lentäessäkin heiluu. Niillä on vaan yksi tanssi. Eli jos se biisi ei ole kauhean iloinen, niin se näyttää tyhmältä. Kato tätä. Onks täällä hyvä tanssi? Onhan täällä hyvä tanssi. Pollit tykkäävät matkia mobeja. Tässä on zombi. Ne pitää kimeitä pikkuisia zombiörähdyksiä. Eli ne pelottelee mua ihan turhaa. Okei. Okay. Todettä tyhmän, kun ne papukajat sun olkapäillä liikkuu sen mukaan. Kattoo sinne, minne sä katot. Niin. Heiluskee siinä vähän. Todettä tyhmän näköisin, kun ne lentää ja sätkii. Saanko niitä nimettyä? Kyllä sä niitä tietenkin neimitään, kille sä oot nimettyä. Hei, se tuli takaisin muuhun itsestään. Joo, ne on... Ai jaa, ne osaa joskus tulla itsestään. Tämä on lensi mun olkapäällä. Okei. Okay. No joo, mut nyt mennään siihen ei niin söpöön. Sä saat ottaa sun söpöt mukaan ei niin söpöön. Mitä jos mun söpöt kuolee? Sitten ne kuolee. Aika pistää yöksi. Oli yö. Ja nyt sinä lähdet tuosta ovesta. Sinä ja papukaijat olette nyt areenalla. Joo. Aseena onkin ja vesiämpäri.
Cover me with diamonds! Mutta sieltä tulee sulle hienot varusteet. Uusi illager, koska viime illager-bossi ei ollut tarpeeksi paha. Piti lisätä uusi vähän vaikeampi. Ei! Hän on hämyttäjä. Hän on itse läpinäkyvänä hämytysjuttujen keskellä, eli sun pitää katsoa, missä ne hämytysjutut on, ja mennä hakkaa sitä oikeat läpinäkyvää tyyppiä. What the fuck? No niin. Siis häh, toi on se väärä vai? Ei kun toi on oikee. Mä en näe mitään. Jee! Et mä näe. Se on vielä oikee, sun pitää mennä lyömään sitä kerran, niin sit se toi me. No mut en mä näe, missä se on! Tervetuloa Illusionerin! Okei, mä koitan sitä. Mä epäreilu, et mä näe. Se pistää 80 sekunniksi blindnessin pelaajiin. Hei, nyt se meni hämytykseen! Oi hitsi. Siellä on ne hämyttäjät nyt sit, et mä en enää edes tiedä, missä se oikee on. Joo, se antaa mun blindnessin oikeesti. Mulla ei ole mitään ajoa, missä se on. Mutta tässä vaan katsoa, missä väin huolet tulee. Siellä se on, se on tolpan sisällä. Nyt se teleporttaas. Missä se on, missä se on, missä se on. Ai niin, kun se on hämyttävät. Vai onko se hämyttävä? Vai onko toi se oikee? Ei, toi on hämyttävä. Niitä on monta. Niitä on monta. Mä näen vaan toi yhden. Missä se oikee on? Meni seinän sisällä. Aa! Meni oikeesti seinän sisälle. No mutta siis, tää monsteri ei oikeesti oo tässä pelissä. Onks vähän epäreilu? Se osaa mennä seinän läpi. Mutta siis mun mielestä on ihan hyvä idea, että on hämyttäjä. Mutta se on niin, tästä näkee sen, että se on niin huonosti toteutettu vielä, että ei, hyvä vaan, ettei ne lisännyt sitä vielä peliin. No hyvä, ettei tuu Mario silleen, että saa jotain ihan tyhmitä ikinä. Tervetuloa Minecraft 1.12 päivitykseen! Moikka! Moikka! Niin kuinka rikkoo serveripappeja? Hyvästi! Ja me rikotaan myös meidän oma järki! Hyvästi, jumala maailma! Hyvästi! Bye bye papukajat ja 1.12.